Intuitiivinen tietäminen on oman mielesi luonnollinen toimintatapa. Meillä on siis olemassa ainakin kahdenlaista järkevää ajattelua, rationaalista ja intuitiivista. Paul McCartney on vastaanottanut intuitiivisesti unitilassa juuri ennen heräämistä sellaiset hitit kuten Yesterday ja Let It Be. Intuitio on kuin mikä tahansa taito. Se kehittyy sitä enemmän, mitä järjestelmällisemmin ja tosissaan sitä harjoittaa. Kun opit 30 sekunnin menetelmän, niin siitä muodostuu hyvä lähtökohta, josta käsin voit kohdata muita, vaikeitakin kokemuksia elämässäsi. Seuraava yksinkertainen kaavio tunteiden kolmisoinnusta auttaa meitä ymmärtämään, mistä on kysymys. Olen antanut tälle P3 toiminnalle uuden nimen, aureettinen. Mieleen tulee myös Joanne Rowling. Hän sai intuitiivisen kokemuksen, jossa Harry Potter-kirjojen kokonaisuus vain ilmestyivät hänelle. Intuitio on ihmisen aureettisen tietoisuuden, toiminnan, tulosten havainnoimista. Ihminen ei siis ole vain rajallinen ja menneisyyteen sidottu yksilö, vaan aktiivinen tulevaisuuden luoja.